Jussi Laineen vieraana Mike B, joka soittaa hetken päästä setin meidän ohjelmassa. Ja vielä erikoisspesiaalina tuolla bileissä 10.11. esiintyy Harri Nuorisotalo DJ-kurssilaiset. Kannattaa mennä tsekkaamaan DJ-toiminnan tulevaisuus, vai mitä Sampo? Todellakin, todellakin. Tää on halpaa huvia, 5 euroa sisään ja sieltä löytyy yksi juoma. Sen lisäksi siellä on kaikennäköisiä drink-tarjouksia, että mä en muista tähän. Tää on mun mielestä skumppapullo 10 euroa, joka on kyllä niin halpa hinta, että et ota pois.